Hyvää iltaa Reposaaresta. Kuin myös. Täällä me taas ollaan. Täällä me, tässä on vähän ollut pikkusen videontekoa taukoa, koska me otettu aika rennosti. Me ollaan vähän loma-asetuksissa. Tässä Joo. nyt ei ihan vielä täysin, on ollut tänään mullakin töitä ja kaikenlaista, mutta pikkuhiljaa rupeaa niin kuin tavallaan se koko viime talven stressi jotenkin näköjään laukeamaan täällä Joo. maailman rentouttavimmassa paikassa. Älkää turhaan menkö mihinkään Teneriffalle tai johonkin Thaimaaseen, kun tulkaa Reposaareen. Te rentoudutte täällä paljon paremmin. Täällä on tosi kivat maisemat tuolla toisella puolella ja tosi kivoja ihmisiä ja sillä lailla. Tein vähän puuhaakin tuossa. Itse istuskelin kioskilla ja joku sitten tuossa sanoi, että telakka on rikki. Siinä oli semmonen Arje-niminen alus ajanut telakalle. Ja se oli mennyt sitten vähän pieleen se telakointi siinä mielessä, että siinä oli vissiin kone sammunut siinä telakoinnissa ja se oli mennyt päin telakan yhtä tolppaa. Ja kyllä ne oli saanut sen ylös sieltä, mutta siinä oli semmonen pystytolppa katkennut siitä. Ja sanoin, voin korjata. Ja sitten tuossa tuttu tyyppi täällä, mikä touhua metallihommia, niin Tinkelle terkut. Oli myös miehistössä, niin käytiin sitten korjaamassa siinä hitsaushommia. Se oli tosiaan vääntynyt semmonen ja tippunut irti koko tolppa siitä ja silleen. Siinä kuvaili sitten samalla vähän sitä telakan ympäristöä siitä. Siinä oli tässä iltasella hommissa, siinä oli meidän juhlissakin tämmönen hitsareitahan täällä on koko saari puolillaan. Naishitsari. Siitä tuli kyllä ihan pisteet, että ei ole pelkästään miesten ala. Kävin siellä korjailemassa semmoista paikallisen yrittäjän lauttaa siinä ja tollasta. No sitten tässä vähän niinku teema voisi olla tässä jopa kylpytynnyri, josta taisin mainitakin aikaisemmin. Ja peltiä oli jäänyt tänne meidän viimeiseltä reissulta, kun oltiin silloin viime kesänä täällä. Ja oli jäänyt tonne vielä tutulle varastoon pari peltilevyä. Sitten tulikin idea, että tehdäänpä siitä nyt tämmönen meidän keulakannesta tämmönen spa-osasta vähän niinku siihen, koska kylpytynnyri on aika kiva. Ja siitä on ihan selitys tähän väliin, vaikka mikä siinä on meininki. Tuohon tulee kylpytynnyri ja tähän tulee tää terassi tähän niinku koko. Tässä on tää rompetta. Tuolla on kyllästepuut ja niistä tulee tähän saunan eteen terassi. Ja tähän tulee niinku palju tai kylpytynnyri tai mikä tää on. No nythän tää rakentuu ihan tämmöstä niinku, näitä peltejä sattuu olemaan vielä jäljellä. Eli tulee pellistä. Sitten siihen tulee paksu tommonen 2-komponentti maali sisäpuolelle pari kerrosta. Kamina tulee tuohon reikään. Noin. Ja se kamina tehdään tai teen. Saksasta tuli jo meille jäi kaasupulloja. Tällaisia tyhjensi yhden. Tai ensiksi täytin se itse asiassa vedellä, että sieltä tuli kaikki kaasujämät pois ja leikkasin auki sen. Sehän nyt on sitten siis tässä. Ja niinkös näin. Ja toi tulee tänne sisäpuolelle sitten tohon reikään. Eli tähän kohti niin kuin näin. Ja sitten siihen on vielä piippukin tossa. Toi löytyy tommonen rosteriputki tosta varastoista. Ja tää on ihan normaalia ruostuvaa rautaa itse tää pelti. Ja siihen tulee vaan paksu maali päälle. Ja penkin reunukset on tossa ja toimii tukena samalla. Ja tällä lailla. Tästä tulee kuulkaas aika komea varmasti, kun tähän tulee että niinku tämmönen ulkospaa-osasta. Tällaista otetaan taas huomenna jatkuu prokkis ja tää on lisää vähän videoa. Tuossa on muuten mikkikaasupullona vanha hiilidioksidisammutin.
toimii ihan hyvin siinä käytössä. No hyvä, kun toi on niin vanha, että sitä ei kannata edes tarkastaa enää, niin käyttää kaasut hyödyksi tästä. Tällaista. Katsotaan tälleen toiseen vähän aikaa. Elämme puskeen nyt sitä kameratelinettä siinä sekä. Jos tää yhtäkkiä kaatuu, niin tiedätte, että se johtuu siitä, että laivakissa kävi tönimässä ne nurin siitä. Meillä oli tosi kivat juhlat lauantaina, kiitoksia kaikille. Meillähän on olemassa siitä kuvamateriaalia, mutta mä luulen, että ne meidän juhlijat ei kauheasti olisi kiitollisia siitä, että päätyisivät YouTubeen, niin teidän täytyy vaan luottaa tähän meidän sanaan, että oli aivan ihanat juhlat. Kiitos kaikille, jotka tulitte paikalle. Osa tuli ihan pitkän matkan päästä oikein. Kiitoksia tosi paljon kaikille. Kiitoksia lahjoista ja muutenkin läsnäolosta. Oli aivan ihana ilta. Se oli tosi kiva ja rentouttava juhla. Meni sinne aamu 3 kohan sinä sitten taisi niin, olla. Voi olla jotain semmoista. Saunakin oli lämpöisenä ja sellaista. Ja siis toi terassi spa-osasto homma, niin siihen haettiin kamat nyt sitten Porin K-raudasta. Ja tässä oli tämmönen pieni kaupallinen juttu, me saatiin pikkusen rabattiin sieltä ja sanottiin, että mainitaan videosta tää homma. Ja täytyy sen verran terassirakentamista että Byggmaxissa se on edullisempi. Mutta se laatu ei ole kyllä läheskään niin hyvä. Me saatiin kyllä tosta katsottiin sitä sitten 1+2, eikä nyt sitten lähdetty tietenkään nyt ostetaan edullista kumminkin. Ja kyllä se oli se laatu oli K-raudassa kohdallaan. Täyskanttista terassilautaa näytti ihan ok kyllästetty, se oli hyvin niin kuin kyllästetty eikä silleen pelkästään vaan väripinnassa. Se on tässä merellä nyt ihan oleellista, että se oikeasti kestä se puu. Niinpä. Ja samaan hintaan itse se sit lopun perin niin kuin siinä. Niin, se mitä me maksettiin niin oli ihan, joo. Ja siis hieman alennusta saatiin, mutta ihan siis tää on vaan mielenkiintoista vertailla noita asioita, koska on niin monenlaista tarjoajaa. Ja sitten Byggmaxissa tosiaan pyörähettiin sinne ja sitten oli muitakin tuossa noin, mutta kyllä se siis K-raudassa ihan laatu oli ihan kohdallaan. Se oli ihan niin kuin ok se homma. Silleen. Ja terveisiä vaan sinne K-raudan porukalle ja kiitoksia. Ja sitten meillä on, nyt me lähdetään ensi viikolla. Laiva jää tänne varmaan hetkeksi aikaa ajetaan Jyväskylään. Jos haluatte talonmaalausvideoita, niin niitä tulee, koska me luvattiin mun vanhemmille maalata niiden talo. Koska ne jeesas meitä vastaavasti tuossa noin, niin tuli tämmönen, että no hei, me tullaan maalaa teidän talo. Ja siinä on tosiaan Tuohimutkassa Jyväskylässä semmonen keltainen vanha rintamamiestalo. En tiedä vielä millä sinne kiipeillään seinille, onko telineitä vai nostureita vai mitä, mutta jollakin siihen nyt väri heitetään pintaan ja sitten tullaan takaisin. Kyllä. Ja käytiin ostaa Motonetista katiska. Ja semmonen Ikea-mallinen. Todella. Siis se oli todella raivostuttava kasata. Itse. Sitä eka ihmettelit sinä ja sitten sitä ihmetteli Kati, joka myöskin on käsistään kätevä. Kyllä. Ja se oli tyyliin silleen, että melkein neulon verkotkin itse. Muoviset ylä- ja alaosa. Siitä miinuspiste, muovi on huono asia, niin kuin itse asiassa varsinkin mereen heittää, vaikkakin katiskan muodossa. Niin. Ja sitten siellä oli rulla sitä verkkoa ja sitten rulla rautalankaa. Ja sitten niitä tukirautoja tai semmosia keppejä. Piti olla aika jämäkät pihit, niitä saa paikalle, se oli erikoinen juttu. Mutta se toimi se katiska. Me heitettiin se eilen mereen ja tänään sitten tossa, että hei, meillähän on se katiska siellä. Ja unohdettiin se. Niin joo. Kato, jumas kepä. Ahvenia. Etteikö olisi ruokaa? Ämpäri olle vaan. Nostettiin. Ja siellä oli muuten yllättävästi kalaa. Ja siitähän tuli ihan hyvä. Siis niin olisi kaivannut vielä, tää ei ole ruokaohjelma, mutta kumminkin uusia perunoita. Sitten noi tuoreet fisut siihen. Ja siihen olisi sopinut valkoviini erittäin hyvin. Niin. Jotenkin toi ihan tuore kala, niin kuin silleen, että se valkoviini tuli silleen niin kuin mieleen sinne. Ja voitte kuvitella, että kun me ei olla 100 vuoteen saatu
tuoretta niin. kalaa. Ei Berliinissä. No ei todellakaan siellä tuoretta kalaa saa, ellei nyt maksa sit jotain helikopterikyytejä sille. No se proomukuski kalasti ja se heitti jotakin, mutta siis ei se niin, ole. Niin. Kyllä, mutta oli se, niin että vartti siitä kun oli pannulla, niin sitä ennen niin ne oli vielä polski tuossa meressä, että kyllä, ai että. Se on hyvä. Oliko muuta? Kalaa tänään. Niin, siis tulehan tässä nyt vielä ennen sitä talonmaalausta, niin tuo kylpytunnari valmistuu. Koitan saada sen valmiiksi, että lauantaina päästäisiin kylpeen ja silleen, niin, ja terassi kanssa myös siihen, niin pitää vaan sirkkeli hommaa jostain, tommonen katkaisusirkkeli. Joo. Sitä ei ollut kioskilla. Niin. Mitäs muuta me ollaan puuhasteltu? Ja sitten kun siirrytään täältä tänne päin, niin mitäs täällä tapahtuu? No täällä tapahtuu tätä teatteritoimintaa, tällaista erittäin alkeellista. Tästä tulee tämmöinen pönttöpää. Noniin. Näin, vähän niin kuin Tinnun pönttömäinen hahmo, mutta hänhän ei ole vielä ollenkaan valmis, mutta kyllä hänestä vielä saa. Kun annat sen kameran, niin mä kysyn sultakin mitäs sitten tapahtuu. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä kuvataan videoita. Ja. No ei, kun mä menen itse asiassa kohta kuvaamaan ja haastattelemaan muutamaa reposaarelaista lasta. Joo. Ollaan tekemässä Berliinin Suomikoulun etäkevätjuhla videoita varten, niin menen vähän haastattelemaan reposaarelaislapsia sitä etäkevätjuhlaa varten. Eipä tässä sitten muuta. Lämmintä on, kuulkaa. Oh. Suomen kesä. Kiva keli. Kyllä nyt on kissalla asiaa. Niin. On hellä. Kissahan oli siis niinku, mä näytin sille kalaa tossa noin. Tässä on niitä kaloja ja sille niinku, et viittis viedä pois noin brutaali. niin. Haluan vain hiirtä. Kyllä, minulle kelpaa vain hiiret. Joo, eilen sillä oli tossa hiiri taas. Joo. Ja Lokilla on asiaa, se haluaa tulla meidän videolle mukaan. Äänitehosteita. Se on muuten komeen näköinen. On, kyllä. Joo. Mutta laivakoira sen sijaan fanitti niitä tuoreita kaloja aivan hulluna. Mä tykkäs niistä kovasti. Joo. Paapi syö siis, siinä on herkku on pizza. Hernekeitto. Joo, se on kanssa kalaa. Nakki. Ja nakit ja makkara yleensäkin. Ne on niinku, se on ihan villinä kuin semmosia eväitä. Niin, mutta nyt oli tää tuore kala tosiaan niinku ihan aivan sekopoltsi. Ja meidän uuteen autoon hain Motonetista uuden vetoakselin tuossa. En oo kerennyt vaihtaa vielä, mutta niin, vähän kolisee ja tärisee tuossa, niin täytyy heittää sinne vetoakseliin uusi. Muuten volkkari toimii hienosti. Terveiset Magnukselle. Funkar riktigt bra. Joo. Ruotsin kielellä. Kyllä. Joo. Ei kai tässä. Ei meillä varmaan. Mulla on niin jotenkin nyt tällais loma. Vatsa täynnä tuoretta kalaa ja saunaan tuolla. Ainoa mikä ärsyttää ihan hirveästi, niin saksalainen veroilmoitus pitäisi tehdä vähän edelleen. Se, niin se ärsyttää niin ihan. Onkin. Se on niin joka päivä niin ärsyttää ja se pitäisi vaan tehdä, mutta kun jotenkin ei niin viitti. Niin. Siis niin mikä siinä kun ei viitti? No, mä luulen, että se on veroilmoitus kuin veroilmoitus. Kyllä niitä aina niin kuin jotenkin. Se on vaan niin. Ja se piti meidän tehdä jo Saksan rannikolla, että sitten se on niin selvä se Saksa, kun lähdetään sieltä menee se veroilmoitus. Niin ei, kun se on vieläkin roikkuu tuolla. Onneksi nyt on sähköinen. Niin, no se sentään on sähköinen. Ettei tarvi häränverellä sinetöityä paperia laittaa postittaa niin kuin eteenpäin. Sen verran kiva yhteiskunta se oli kumminkin se, tuo Berliinikin mukava, että kyllä se ihan mielellään tekee veroilmoitukset ja muut, ettei nyt ihan tuu semmonen fiilis, että häivytään jonnekin ja niin, kyllä. Ja se vielä tässä, niin kuin, en tiedä millaista mielikuvaa niin kuin jotenkin olette saanut meidän videoista ja tietenkin itsehän me se mielikuva ollaan luotu, mutta niin kuin, Berliinistä ja Saksasta niin mulla ei ole mitään pahaa sanottavaa muuta kuin tämä jokipoliisi. Joo. Mutta aivan niin kuin, ehdottomasti niin kuin tähänastisista paikoista, missä mä oon elämäni aikana asunut, niin mä oon viihtynyt Berliinissä kaikkein parhaiten. Se oli hyvä paikka. Eli se oli aivan loistava ja mulla ei ole tosiaan negatiivista sanaa. Niinpä.
Ja Kyllä ikävä on. Ikävä Joo. on Berliiniin. Joo. Kyllä mä kun olen esimerkiksi jutellut ystävieni kanssa, vaikka videopuhelua tai jotain vastaavaa, ja tai näin jossain somessa kuvia Berliinistä, niin kyllä mulla ikävä sinne on. Niinpä. Mm. Joo. Mutta Mut tää kuuluu valinta taas oli varmaan- laiva tai Berliini, ja me valittiin laiva. Joo. Tää varmaan tässä. Mm. Kyllä, me jäähän tähän silittelemään laivakissa ja kuuntelemaan, kuinka lokit huutaa. Eipäs. Mennään saunaan. Niin. Sä menet laittaa saunaan puita, Ah. mä lähden editoimaan videoita, Joo. tässä on vielä hirveästi duunia. Kattokaa te rauhassa, me duunataan täällä. Okei, mä menen laittaa saunaa puita. Kiva. Hei hei! Moi moi.